Toimituksissa on tosi paljon mekaanista työtä, mitä tekoäly voi ehkä tehdä meidän puolestamme. Ihan vaikka haastattelujen litterointi. Tämä on sekä niin kuin tutkijalle, mutta journalistille niin yhtä lailla, niin ei sellaisen ehkä kannata niin kuin panostaa aikaa. Automatisoidaan vaikkapa isojen tietomassojen analysointia ja hyödyntää juurikin vaikka ideoinnissa tai vähän niin kuin toimitussihtein roolissa. Tämä on ikään kuin semmoinen suuri tasapainottaja. Eli meillä on esimerkiksi Ylenä mahdollisuus entistä paremmin huomioida pieniä yleisöjä. Me ollaan nyt tuotu esimerkiksi arabia, somalia kielivalikoimaa ja siinä tekoälyllä on tosi merkittävä rooli. Yksittäiselle journalistillehan sisältöjen versiointi ja personointi on yksi sellainen mahdollisuus, jota kannattaa tutkia, että yksittäinen kuluttaja saa sen sisällön juuri siinä muodossa kuin haluaa. Tässä on paikallisjournalismille ja pienemmille tekijöille valtavan suuret mahdollisuudet keventää sitä työtaakkaa ja pysyä mukana myös siinä kehityksessä. Käytännössä median peruselementit ja tarkoitus säilyy edelleen. Mä oon kuullut tosi paljon sitä uhkakuvaa, että nyt roskan määrä kasvaa ja me hukutaan tällaiseen saasteeseen. Faktan tarkistus ja luotettava tieto, se nousee entistä keskeisemmäksi asiaksi ja siinä on medialla ja journalismilla tärkeä rooli. Unelmavisio on, että tekoälyn avulla pystyttäisiin löytämään ihmisiä yhdistäviä tekijöitä ja tapoja luoda yhteistä todellisuutta sen sijaan, että se erottaisi meitä entistä enemmän toisistamme. Mä uskon, että tekoäly tulee tuottaa meille tosi hyvää, laadukasta sisältöä tulevaisuudessa, jota ihmiset haluaa kuluttaa ihan siinä, missä ne on halunnut kuluttaa vaikka Hollywood-leffoja tai Ylen puolisin uutisia. No, oma toive ja visio tekoälyn suhteen on se, että tekoäly auttaa toimituksia ja toimittajia keskittymään tulevaisuudessa siihen olennaisimpaan. Visio ehkä siitä, mitä media on 10 vuoden päästä, niin tekoäly on otettu käyttöön niin kuin kaikissa oleellisissa median tekemiseen tai toimituksellisen työhön liittyvissä prosesseissa. Tällä hetkellä mediassa tapahtuu keskittymistä ja se on tietynlainen uhka sisältöjen monipuolisuudelle. Se on uhka demokratialle. Täytyy muistaa, että demokratia tarvitsee monipuolista hyvää journalismia. Tulevaisuus tulee olemaan hyvin niin kuin mielenkiintoinen ja erilainen. Sellaisilla tavoilla, mitä meillä osataan nyt kuvitella.